Alvit, Ranska. Uudeksi Whoop-tekniikaksi. Tämäkään ei ole kuin hiukan parannettu versio hiusten kuivaajasta. Aivan! Tosi tylsä tehtävä. Lumivyörypartio. Olemmeko vakoijia vai metsävartioita? Ei kumpiakaan, vaan vuohipaimenia. Uusi Jerry. Samin koti, Beverly Hills. Hei tytöt, luulin, että tämän vakoiluhomman piti olla hauskaa. Jännittäviä tehtäviä eksoottisissa maissa. Älkää unohtako tämän viikonlopun lumilautailumatkaa. Niin, voimme unohtaa Jerryn tylsät tehtävät ja keskittyä tärkeisiin asioihin. Vau! Wow! Eikö se ole liian tiukka lumilautailuun? Ei todellakaan kuulu sinulle! Häivy! Jälkeen. Älä turhaan kiitä, tein sen mielelläni. No niin, vakojana oleminen on muuttunut tavanomaisesta naurettavaksi. Jerry puuttuu joka asiaan. Älä muuta sano, se mies on hirviö. Meidän on sanottava se hänelle. Olen ihan samaa mieltä. Olemme saaneet tarpeeksemme. Whoopin päämaja. Kuule Jerry, nyt saa riittää. Aivan, pysy erossa yksityiselämästämme. Joo, äläkö kohtele meitä kuin pikkutyttöjä. Tuliko selväksi? Täysin. Hei tytöt, olen Max Smith, uusi Whoopin valvoja. Uusi valvoja? Missä Jerry on? Jerry päätti 35 palvelusvuoden jälkeen siirtyä pelaamaan golfia. Jäi eläkkeelle. Totta se on tytöt, olen eläkkeellä. Olette kuitenkin mäkin luotettavassa ohjauksessa. Hän korvaa minut hyvin. Tarkoittaako tämä sitä, että me näe sinua enää? Ei auta, olen eläkkeellä. Ei voi olla totta! Eläkkeellä! Juuri eilenhän Jerry puuttui yksityiselämäämme ja sai meidät raivostumaan. No niin, tytöt. Ehdimme tutustua toisiimme myöhemminkin. Nyt juuri on kuitenkin uuden tehtävän aika. Hienoa. Hän on ihan samanlainen kuin Jerry. Tätä tehtävää varten tarvitsette ensimmäiseksi Whoopin platinaluottokortin. Vau! Wow. Wow, sanoitko platinaluottokortti? Sanoin. Sain pari uutta korttia tänään. Ensimmäinen tehtävänne on shoppailla yhtiön laskuun. Tiedän yhden upean tavaratalon. Pariisissa. Pariisi! Mutta entä kaikki vekottimet? Jerry antoi aina vekottimia. Hyvä on. Sateenvarjo sorkkarauta.
Reppusuihkumoottori. Tapahtumapaikkaskanneri rannekello. Hiuslakkapullo tornado. Ja liikkeen pysäyttävä aurinkovoide. Nauttikaa. Grand Galleria, Pariisi. Uskokaa minua, Mac on paras, ehdottomasti paras. Olen samaa mieltä. Ja vielä upea ja fiksu. Kysytään, mitä Tseri haluaa eläkkeelle lähtölahjaksi. Hei Tseri, Alex, mitä haluaisit eläkkeelle Ei auta, olen eläkkeellä. Kehtaakin. Älä välitä. Aivan, Tserin häviö on meidän voitto. Taidan ostaa Mäkille jotain. Ystävällisyys ei ole koskaan pahasta. Mitä? Älytöntä tuhlausta! Ne olivat Kashmir-villaa! Kosto elää! No niin, liika on liikaa ostovoimassakin. Tämä täytyy kertoa Mäkille. Whoopin päämaja. Kiva puku. No, mitä nyt? Meille tuli pikku ongelmia luottokortin kanssa. Kiitos silti, että annoit sen meille. Mitä? Olihan se voimassa. Oli, mutta se hyökkäsi kimppuumme. Hyvä, kun selvisimme hengissä kaupasta ulos. Sinulle. Anteeksi, että lahjapaperi puuttuu. Ette voi olla tosissanne. Valitettavasti näin on. Uskot sen kyllä, kun saat 20 000 euron laskun tavaratalosta. Et taida välittää ollenkaan, vaikka melkein pääsimme hengestämme. Alex, Mac on kokenut agentti ja on itse ollut niin usein vaarassa, ettei tällainen pikkujuttu vaikuta sitä eikä tätä. Tytöt, anteeksi. Minä korvaan tämän teille. Miltä kuulostaisi sukellusmatka Acapulcoon? Minusta kansainvälisyys riittää vähäksi aikaa. No, saanko tarjota ainakin kyydin kotiin tyylikkäästi? Ottakaa upouusi Turbo Titan 3000 XT:ni. Siinä on vielä uuden auton tuoksu. Ostin sen eilen. Wow. No, jos uskallat. Todella upeeta. Mac on kaikkien unelmien täyttymys. Älykäs, mukava, rikas ja tällainen auto. Älä muuta sano. Auto on upea ajettava. Aurinkolaseja. Mihin niitä tarvitaan? On yö. Ei ole kysymys tarvitsemisesta, Alex, vaan muodista. Wow, se oli oikea pommi. Mikähän sen oikein räjäytti? Oikea kysymys lienee kukahan. Bingo! Mitä? Sormenjälki. Tim Scam-nimisen rikollisen sormenjälki. Rikosrekisteri on pitempi kuin lista poikaystävistäsi, Clover. No ei ihan. Meidän on varoitettava Mäkiä. Ensin tappajakortti ja nyt tämä. Tämä Tim taitaa jahdata Mäkiä. Ei vastausta. Paras palata varoittamaan Mäkkiä. Mutta miten me tehdään se? Niin, unohditko, että auto räjähti? No jos ei voida ajaa, niin lennetään. Joo! Whoopin päämaja. Missä hän on? En tiedä, mutta jätetään hänelle viesti. Ja mitä muka kirjoitetaan? Mac, se sama tyyppi, joka teki luottokortistasi tappajan, räjäytti myös hienon autosi miljooniksi palasiksi. Muuten, mennäänkö lounaalle? Katsokaa näitä. Höyrytykin piirustukset ja Tim Scamin kansio. Outoa. Miksi ne ovat Macillä? Paitsi jos hän tietää Tim Scamista.
Hetkinen. Tämä on Whoopin työntekijäkansio. Mahdotonta. Sehän tarkoittaisi... Tim Scam on ollut täällä töissä. Näiden tietojen mukaan hän oli 20 vuotta aseteknikkona, mutta erotettiin käytettyään laittomasti Whoop-teknologiaa. Mikä liero? Soitetaan Jerrylle. Hän varmasti muistaa Tim Scamin. Muistaakseni he olivat täällä samaan aikaan. Jerry, auta meitä! Täällä on hullu! Valitan, minä olen eläkkeellä. Uskomatonta. Siis olkoon vaan eläkkeellä, mutta nyt on hätätilanne. Hetkinen. Valitan, minä olen eläkkeellä. Nyt tiedän. Tämä ei ole suora, vaan nauhoitettu. Nauhoitettu? Miksi Jerry niin tekisi? Ei Jerry, mutta joku toinen. Kuten... Tim Scam. Pysykää siinä. Saamme aseita roistoa vastaan. Saan aina sakot, kun ajan autoa. Kuinka mukaan saan ajaa tätä hullua vehjettä? Ei tämä voi olla vaikeaa. Mitä? Tyhjiä pyörät! Ei ole aika opetteluun! Onneksi olemme kenttätöissä. Taisimme selvitä. Se pyörä oli tarpeeton. Kuka varustaisi höyrytykin ohjuksen kohdistusjärjestelmällä? Sä oletkin sinä, eikö se hullu Tim Scam? Niin, hän on ajanut meitä takaa vaikka kuinka kauan täällä. Muuten tytöt, onko teillä vielä ne aurinkovoiteet mukananne? On. Muuten, miten hoitelemme Tim Scamin? Hei, tiesitkö, että nimesi on takaperin Tim Scam? Onpa outo yhteensattuma. Sinä olet Tim Scam. Hyvä, ettei se Tim Scam saanut teitä kiinni. Hei, eipäs hosuta. Soittakaa ensiapuun. Tarvitsen syvähierontaa heti. Niin, minäkin. Hei, missä se Ääliö Mac tai Tim Scam tai mikä lienee on? Unohda se Ääliö. Missä olemme? Jossain avaruudessa. Yrittäkää nauttia lennosta, tytöt. Miksi toit meidät tänne? Ja mitä teet sillä tykillä? Tulen tietenkin haiduttamaan kaikki maan vesivarat avaruusaluksestani käsin. Minusta jopa tuollaiselle psykopaatille ajatus on aivan älytön. Kiitos. Luimme kansiosi. Tiedämme kaiken rikoksistasi. Whoop ei koskaan arvostanut minun laistani neroa.
Pudota rahat, olet piiritetty! Ei! Kuinka ikinä saatoin pitää sinua fiksuna? Et ole kuitenkaan kuin tusina tuote terroristi. Meille riittää! Aivan! Ja voit unohtaa suunnitelmasi, koska sinun on selvittävä ensin meistä! Teen sen, ilomielin. Ja kun olette siellä, niin kertokaa Jerrylle terveiset. Aseestani on hyötyä. Jo. Pysäytetään hänet! Mitä Scam tarkoitti, kun sanoi terveisiä Jerrylle? Jerry! Nyt ymmärrän. Scam lähetti Jerryn tänne, jotta hän itse pääsisi Jerryn paikalle. Meidän täytyy pelastaa Jerry ja pian! Mutta miten me pääsemme hänen luokseen? Hei, keksin! Hienoa! Mitä keksit? Käytän tornadotölkkiä antamaan meille vähän vauhtia. Hups! Tölkki taisi olla väärinpäin. Kiinnittämään Jerryn kapseliin. Ja nyt emäalukselle. Hei! Onpa hyvä juttu, ettei tällä ole painovoimaa. Hengitä, Jerry. Et sinä vielä niin vanha ole. Kyllä Jerry selviää. Mennään! Missä hän on? Tuolla on vielä vettä, joten ei varmaan kaukana. Missä on höyrystin? Vesi on palautettava maahan. Se on minulla, juuri tässä. Ja juuri tänään, kun unohdin kosteusvoiteeni. Hei! Mitä tämä on? Halua pois! Jerry! Ettekö muista? Tämähän on paras aseenne. Te taidatte tarvita nestettä. Kiitos, kun pelastit meidät, Jerry. Niin, anteeksi, että kutsuin sinua vanhaksi vuoheksi. Kutsuit minua miksi? Myöhemmin, Clover. Vesi on palautettava maahan. Päästäkää minut pois! Lumilautailu ei onnistunut, mutta pelastimme maailman. Ja Jerryn. On pakko myöntää, että aloin jo kaivata sitä vanhaa vuotta. Tarkoitan kypsää herraa. Hyvää iltaa, tytöt. Halusin vain kiittää, kun pelastit henkeni. Mitä turhaa? Pelastithan sinäkin meidät.
No, mutta joka tapauksessa kiitokseni osoituksena pääsette yllätysmatkalle hiihtämään St. Moritziin. Wow, kiitos! Mutta ensin on yksi tehtävä. Koulutatte Boobin K9 joukkueen. Ensin tietysti teette läksyt ja siivoatte huoneenne ja tiskaatte ja... Ei taas!